Nonni. Vähän flokin tynkää tässä on. Tässä on lähdössä vähän koirien kanssa lenkille. Siellä on saunamerkki lähtenyt vähän. Joo. Dokit. Jees, käydään vähän niitten kanssa tossa ulkona. Aika lämmin päivä on kyllä. Vaikka ei aurinkokaan oo. Tai aurinko ei paista, se on pilvessä. Meikäläiselläkään ei joku... Ei oo takkiakaan vielä. Ihan tuommonen... Niin sanottu flanelipaita vielä vaan tota. Peskäs. Jossain joku kiimainen narttu, kun nämä koirat haistelevat ihan älyttömästi. Ja, varsinkin tuo toinen koira, niin se hinkkaa itseasiassa tuonne maahan. Ja, aikamoista. Pieni tuulenvire kävikin. Perjana. Joo. Tämmöstä. Vedetäänkö tää vlogi nyt niinku Savon murteen? Tosiaan uusille tilaajille, jos katsotte tää vlogia, niin on tuolta Savosta, Iisalmesta lähtöisin. Asun Länsi-Suomessa jo toistakymmentä vuotta. Mut silti se Savon murre siellä kuitenkin on pohjalla aika vahvasti. Joo. Kyllä. Ja tosiaan pottukoiran kanssa aikanaan tehtiin ja oltiin vähän niinku frendejä ja se oli yhden ikäkauden meiningit sillä. Kyllä. Joo. Ei oo pottuakaan tullut nähtyä tai jokkeja tullut nähtyä pitkään aikaan kun ei oo enää tullut käytyä siellä Iisalmessa, kun ei oo enää perhettä siellä. Isä ja äiti on kuollut, niin ei oo ollut sit sen jälkeen enää tuota. Mut semmoista se on. On siellä tietenkin sukulaisia muita, mutta ei niinku Iisalmessa asu. Siellä pienillä muilla kylillä sit asu. Joo. Mut tämmöstä koirien kanssa touhua. Kyllähän se, sanotaanko tuosta, kun pottukoira aloitti, kutsun nyt pottukoiraksi, vaikka ei se koskaan mulle ole pottukoira, että se on ihan jokkevaa, mutta niinku pottukoira nyt YouTubessa ja kyllähän se oli mukava silloin kun pottukoira kanava tuli, niin oli mukava seurata ja varsinkin murre tavallaan kaipuu kuitenkin sinne kotikonnolle aina välistä on. Niin mukava oli ruveta seuraamaan sitten ja Iisalmen Sanomissa oli juttua ja mukava se lapsijutut ja itsellekin tuli lapsia ja siinä on kyllä niinku mukava semmoista kattoa. Semmoista hyvää flokkausta ja kyllä monella olisi ottaa mallia sitä pottukoirasta, että semmoista rehellisyyttä. Ei liikaa semmoista ole, että jos joku tekee tietyllä tavalla, niin sitten kohta sata ihmistä yrittää tehdä samalla tavalla. Sitten vaan omalla tavalla. Näytteen kanssa omalla tavalla. Yritän tehdä sillä tavalla, millä aina sit kiinnostaa. Nyt on tämmöstä tällä hetkellä, että mitä on, mitä olette nyt varmaan nähnyt. Nyt alkaa tää haisteluvimma. Tässä on mennyt joku ihme, jos ei kohta mennä turvalleen tuonne hieromaan itseensä. Ei yleensä niinku oo tämmöstä hajujen perään, mutta nyt on. Kohta mennään.
Mennäänkö? Katsotaan. Kaivetaan vähän. Olisiko siellä vähän pimsahaju? Haju sitten. Vai jäniksen papan? En tiedä. Juu, ja täytyy sanoa tosiaan pottukoiralle kiitos shoutoutista, että arvostan sitä tosi paljon. Niin pottukoira puhuu niin viisasti niistä kanavahommista, että ei pienet kanavat oikein saa niitä sitä näkyvyyttä, jos ei esimerkiksi noin shoutouttia anneta. Se on kyllä niin totta. Et mietitään, joku Roni Päkki rupes antaa shoutoutteja vaikka ihmiselle, niin en tiedä kuinka paljon siellä olisi kohta 1000 tilaaja kanavia tai tilattuja kanavia, ja suomalaiset YouTubeet pääsis ottamaan YouTube ja Googlen ja mainosrahoista vähän se pienen pennosen. Mutta ei noita shoutoutin antajia kyllä ole hirveästi. Täytyy sanoa suuri kiitos kyllä pottukoiralle. Mutta sekin, että se meille, ainakin mulle se on silleen, että miksi tekis, jos ei niinku... Jänis tuli ton. Ei jumala. Ei vitsi nyt nää koirat. Vetää saatana. Ei jumala. Jänis tuli ihan tuo. Jeesus sentä. Vittu, 2 haskia lähtee vetämään. Jumalaut. Saatana, käsi lähtee irti. Vittu, jänis tuli suoraan suuhun melkein. Jumalaut. No, mut ei mitään. Rauha ja rakkautta, peace vaan teille.